aikana, niin sehän on umpisurkea. HJK on viimeksi mestaruussarjan peli voittanut syyskuussa 2023. Ajatelkaa, HJK. Nyt on Borgesta lähdössä pystyyn. Juricka tulee vastaan ja tyhjä maali! Santeri Aarala on siellä kytiksellä ja tikkaa näin HJK 1-0 johtoon. Tyhjää rysää pääsee iskemään, kun Juricka ja Borgers törmäävät toisiinsa, molemmat tällä hetkellä kentän pinnassa matalana. Ja aika mielenkiintoinen tilanne kyllä maalia ennen. Siellä ajo Obilei muun muassa Knistan kapteenina heti kyselemässä, että eikö tässä nyt rikettä todella ollut, mutta Dennis Antomo ei tee minkäänlaista reaktiota, että pilliin viheltäisi. Juricka on edelleen kentän pinnassa ja huolto pyydetään kentälle. Haaralalle se on 3. maali tällä kaudella. Ja nyt on kyllä mielenkiintoista nähdä tilanne uudestaan. No en tiedä, onko tuossa rike. Siis nyt ensimmäisellä... ottaa rinnalla pallo haltuun, Juricka tulee ja ikään kuin juoksee vain päin, mutta eihän Juricka siinä nyt suoraan palloa pelaa. Ei. Eli... Juricka menee nyrkeillään palloon, juoksee käytännössä suoraan Borgersia päin, että jos ei aletaan miettimään rikkeitä, niin tää oli ihan perus pallon tavoittelutilanne, täysin 50-50 molemmilla. Juricka osuu myös palloon, mutta ei hän selkeästi pelaa palloa ennen kuin hän osuu Borgersiin, joten vaikea tuosta sanoa, että miksi pitäisi maali hylätä. En ainakaan nyt tämän perusteella kyllä syytä näe, että minkä takia tämä pitäisi laittaa hylkyyn, että ehkä tää oli nyt Jurickalta vähän epävarma tuleminen. Ja pääty rajasta. Keskitys taka-alueelle, siellä on Montano vapaana. Tässä on Tikkasen laukaus! Ville Tikkanen, toinen maali tällä kaudella ja olipa komea tykitys rivan kautta sisään. Ja saa tällä maalilla niin paljon anteeksi. Huikea täräytys rivan kautta maaliin ja HJK saa nyt paljon lisää turvaa tämän maalin myötä. Juuri ennen taukoa erikoistilanne osuma. Olipa hieno erikoistilanne, kova pallo taka-alueelle ja katsokaa Montanon jatkoa. Se on taatusti sovittu, Tikkanen liikkuu siihen ja täräyttää. Ville Tikkanenhan ennen kesäkuun maalia Jaroa vastaan pelasi 104 ottelua ilman maaleja Veikkausliigassa peräkkäin. Nyt on jo 2 maalia tällä kaudella. Ja oli se silloin Pietarsaarestakin hieno maali, mutta tästä näkee, että oli täysin sovittu kuvio. Montano katsoo sitä taakse tullutta tilaa ja Tikkanen tähyili sitä myös pikkasen aikaisemmin, joten ties tasan tarkkaan mihin toi pallo on tulos. Ja Kirillov vielä tekee pienen screenin, jottei Rovajerenenko pääse siihen ylipäätään tielle tai edes blokkaamaan laukausta. Joonas Rantanen on ruvennut reagoimaan ihan kunnolla näihin tilanteisiin. On Ville Fytty, niin siis niin rauhallinen aina. Jaroa vastaan nähtiin jo viime viikon päästä tulossa HJK:lta kentälle. Mutta vielä ennen kuin klubi pääsee vaihtonsa tekemään, siellä on ainakin 2 vaihtoa taitaa olla tulossa, kun nyt hyökkää Knistan ja Akiniemi. Puolittain irti, Akiniemi kaventaa 2-1. On hän kone näissä tilanteissa. Uskomaton. On se uskomaton jyrä kyllä. Taas hän pääsee sinne paraattipaikalle, kovaa juoksua ja siinä vaiheessa kun hän pääsee kovaa juoksuun ja on ihan sama kuka Veikkausliigassa on hänen kintereillään ja yrittää päästä tuohon viereen, niin tietää, ettei ole yksinkertaisesti mitään saumaa yrittää lähteä olkapää tilanteessa taklaamaan häntä irti, koska kaatuu itse. Eikä se on Akiniemi, joka antaa sen pienen kroppa-kontaktin kädellä. Työntää Tikkasta vähän kauemmas, eikä Tikkanen siinä olisi muutenkaan päässyt tarpeeksi lähelle. Ja ehkä Matej Markovic, vaikka hän on sellainen OK-tason veskari, niin ei hän vain yksinkertaisesti näissä tilanteissa ole pystynyt pelastamaan omalle joukkueelleen näitä tällaisia tilanteita. Ei, jalkojen välistäkö se sitten lopulta meni tämä maali. Matej Markovicillahan oli alkukaudesta muuta. Ihmetellyt ihan samaa, että keskitykset on mennyt aika lailla minne sattuu ja välillä sitten ihan ihmetellyt, että minne, onko se vaan räiskitty sinne vai onko siinä ollut joku idea, mutta nyt! Akiniemi! Toinen pussitus ja nyt on idea keskityksessä! Ensimmäinen hyvä keskitys! Se tuli tilauksesta se ja Knistan pistää peli 2-2. Adeleke Akiniemi, maali numero 13.
Ja HJK-penkillä käy kuhina, kun päät rupeavat sauhumaan. Miten vielä tämä ottelu voitaisiin kääntää voitoksi? Bogdan Milovanov edellisessä ottelussa Knistaninen sankarina voittomaali. 5 minuuttia ne täyttä aikaa. Nyt aivan maaginen keskitys. Se oli ensimmäinen hänen keskityksensä mielestäni koko pelissä. En mäkään muista yhtään muuta, mutta siis tää on häikäisevä suoritus tää keskitys. Ja nyt hukkuu edelleenkin Akiniemi aivan täysin Sissokolta hänen selkäänsä takana, eikä Sissokolla ollut missään vaiheessa aavistustakaan, että missä mies on. Ja siellä on nyt ylpeä isä, jostain joka tiedettiin. veikkasi kahta. Ja vielä sanoi, että on huono veikkaaja. Aika hyvin Jori Rantasen ennustus on käymässä nyt toteen. HJK oli ottamassa vain Liam Mölleria. Se on vyöryttänyt, pyrkinyt luomaan painetta, jahdannut peliä. Ja nyt on sauma sitten tästä jopa se voittomaali iskeä. Danny perästyy ja maali odottaa ja sinne painuu! Knistan 3-2 johtoon! Danny Peres iskee! Ja näin Kipinä on noussut 2 takaa edelle ja katsokaa tätä riemua! Aivan käsittämätöntä ja sama juttu taas Adeleke Akiniemi vastaan Ville Tikkanen. Adeleke nappaa pallo, pistää Peresin läpi. Ja 3-2 tilanne, yksi kauden huikeimmista nousuista tähän mennessä. Minuutti enää jäljellä plus lisäaika. Kuunnelkaa! HJK-kannattajat buuaavat. En tiedä buuavatko omilleen vai mille, mutta... Ja moni lähtee katsomosta kokonaan pois, on nähnyt tarpeeksi. Sinne isketään nyt vyön alle ja kova ja siinä vielä sitten Danny Peres vetelee omia tuuletuksiaan. Jälleen Akiniemi vastaan Tikkanen ratkaisutaisteluparina. Sissoko ja Markovic. Mitä tekee Matej Markovic? Mitä tekee Matej Markovic? Tässä on nyt monta juttua, mitä tässä on toistettu monta kertaa, mutta Tikkanen Adeleke ei voi olla, että koko ajan sama kaksikko, kun tietää mikä se lopputulema on. Markovicin heikkoudet tietysti koko kauden on tiedetty ja nyt ajaa itsensä aivan täydellisesti ulos ja antaa ilmaisen maalin tässä vaiheessa peliä. Anteeksi antamatonta HJK:n osalta. 2 minuuttia lisäaikaa ainoastaan. 2 minuuttia vaan tässä vaiheessa. Nyt on jännä nähdä, että miten HJK tää 2 minuuttia pystyy käyttämään.